tässä on tullut paikkoja nyt nähtyä. Ja no, nyt on ihan mukava olla Tampereen, että itse on viihtynyt tosi hyvin täällä. Ja tosi hyvä meininki on ollut jengissä. No siinä tosiaan oli ollut Keravalla vai missä mä olin siinä. Ja sitten otettiin, HIFK:i otti mut A-junnuihin siitä takaisin. Piti päästä playereihin ja oli aika tiukkaa jengillä. Niin siinä oli ja sitten, no siinä oli, en muista oliko Alqvistin sydänlihaksen tulehdus vai mikä siinä tuli. Ja Lundellilla oli kans jotain kremppaa selässä. Niin no sitten pääsi, onneksi ilmoitettiin kumminkin hyvissä ajoin, että pelaat sitten torstaina Lukkoa vastaan. Ja olisiko ollut tiistaina kun ilmoitettiin ja no siinä pääsi hyvin valmistautumaan siihen. Ja yllättävän rauhallisesti pystyy pelaamaan silloin sen peli. Et se oli aika hieno kokemus, että ekaan peliin pystyi pelaamaan nollapeli. No siis jos ihan rehellisin ollaan, niin mä toivon ainakin, että Harri jää tänne näin. Että mulla on päätavoite se kahden vuoden jatko tohon noin sitten. Mutta mä pyrin tekemään kumminkin valmennusjohdolle mahdollisimman vaikeaksi päättää, että kumman veskarin laittaa maalia nimenomaan vielä hyvässä mielessä, että molemmat pelaa hyvin. Ja et no nyt on näitä tällaisia kahden veskarin pelutuksiakin nähty ja kumminkin kaudessa on 60 peliä, että en mä usko, että yksi mies jaksaa kantaa kumminkaan ihan koko taakkaa. Että no lähtökohtaisesti itsekin uskon, että Harri on ykkösveskari ja se on mulle ihan fine, mä oon tiennyt sen tilanteen ja siinä ei ole mulle mitään ongelmaa, että mä koitan ottaa omalla tavallaan niin sitten Harri menemään uralla eteenpäin ja itse koitaisin samaa räpiköidä mukana. No nyt ainakin, kyllä mä ainakin koitaisin itse asiassa pienen sulan saada hattua, että autetaan Harri sinne San Joseen. No, Intissä kapteeni, niin se kertoo, että on aika sellainen vähän kuria pitää, mikä on ihan hyvä asia kumminkin. Että tosi innostunut on maalivahtien työskentelystä ja ylipäätänsä maalivahtipelistä. Paljon tulee antaa neuvoja ja kaikkea. Se on ainakin itselle tosi hyvä juttu. Että kumminkin sen verran vielä kehitettäviä osa-alueita mullakin. Että se on tosiaan hyvä juttu. Ja no, nyt sitten koitetaan saada ne osa-alueet tästä näin kuntoon. Ja niillä mietteillä lähdetään sitten ensi kauteen. On aika selvää, että toi kilpipuoli on ollut mulla vähän sellainen murheen kryyni, mutta no, itse olen koettanut ajatella senkin positiivisesti, että se on aika hyvä, että päässyt näinkin vajaavaisen miehenä näinkin pitkälle tähän mennessä jo, että tietää, että omaa potentiaalia ei ole vielä läheskään ja katsottu, että no, kuntopuolessa kanssa on tekemistä itsellä, mutta nyt sekin alkaa näyttää ihan hyvältä ja tosiaan, no, kehitettäviä asioita on, mutta ihan hyvällä mallilla ollut. No, kyllähän tämä meidän tsekkipoika Kuba Sindel on, no, se on aika perus tsekki, että näyttää siltä, että mennään kaatuun, mutta yhtäkkiä se laittaa se kiekko sinne ylälompsaa. Et siinä on ainakin yksi semmoinen taitava käsistä ja no, ei tässä nyt huonoja ei ole tietenkään, kun tällä tasolla pelataan. Ja no, kyllä toi Pekkala vetelee aika hirveät lämäreet, et kyllä siinä saa varoa päätä, ettei olisi. No, mä pelaan golfia nelosen händerillä, että sitä nyt, no vähän nyt kun Tampereelle tullut muutto ja nämä kaikki hommat tässä, niin se on jäänyt vähän vähemmälle, mutta nyt tosiaan varmaan tässä kesän mittaan sitten tulee vähän enemmän pelailtua, että Nurmijärvellä pistetään uudet kenttäennätykset sinne. No, tyttöystävä on jo, asun mun kanssa Tampereella ja nyt meille tulee koira tuossa heinäkuun alussa, että se on ihan mukava, että tulee sellainen pieni lisäpiristö vielä tuohon noin, niin pääsee sen kanssa käymään lenkeillä ja katselemaan mitä se puuhailee.